Yeah. Me spin now. Summitilla on kaksi Scavengeria, mikä tarkoittaa, että sinne tulee jengi. Tää on kyllä kaukana, mutta... Does anyone need this? Battle Royale! Siinä on kyllä semi-lähellä parikin mukaan. Niin, ottaa se. Mä syöksyn. Täs! Hyvä. Sai... Ne sai sen tehtävän vaan. Kyllä. Vittu mitä mulkkuja. Satos. Vittu tää on paskas nipu. Otin vähän crackki. Enemy droppaa. Vittu hyvä. Onks siellä armori? Ajetaan vaan suoraan kaupalle johonkin. Tos menee äijä. Okei. Okay. Mä en nää otas. Miksi mä näen? Se joutuu tulee meidän luokse, se on tossa mettässä. Se kuolee kaasu tossa. Armorboxi. Hyvä. Tuolla menee kans vasemmalla käin ja yrittää snipua meitä tonne yksin. Joo. Menee tossa. Jop. On sulla aika vitun hyvin. Näet sä yhtään missä on nyt? Eh. Mä otan snipun tästä näin. Oota. Mä näen sen ihan just, se on ihan jyvällä. Cracki. Hyvä. Näin vaan. Pystyy kattoon tonne. Niin vissiin nyt just toditaan. Onnis! Damn! Kuuluu se yksi äijä vaan? Yksi äijä joo. Rätti! Siis elimineissä on hyvä. Mulla loppuu ihan just kudit. Rinkin kutiin noin. Ainakin me tiedetään, että vasemmalla ei oo ketään. Ei, meidän takana on äijä. Vasta äijä. Tää on team wipe. Häh? Kaasu. Replaytaan. Tulee jo. Ei ollu wipe. Niin wipe. Vittu wipe. Miks sä saat nää kaikki vittu killit? Mulla on tässä ihan hyvä tämmönen. Tuolla. Downi. Mis ne on? Assist elimination. Tuli. Hyvä. Tonne. On 2-2, siellä on se toinen tiimi. Missä? Sinisessä merkissä. Mä etenen. Joo, tuolla näkyy. Siellä ihan sinisessä sun merkissä kävessä. Oliks ne molemmat ja näitä? Yrittää roteittaa tonne. Indicating waypoint. We're not all here. Regroup in a safe zone. Oh no, downis. Friendly precision airstrike inbound. Oh no, jossain tossa. Moving. Mä etenen. Oi, mua ammuta täältä mun suunnasta. Pleittaan. Tossa on äijä, sinisen takana. Team wipe. Motherfuckers. Sieltä se, mutta muistat sen vaikka. Tärkeimmät killit, ne on ainoat, mitkä merkkaa. Voi vittu. Miettii, mulla on 2 killia ja damage 2400. Sanonpa vaan. Sulla on 11 killia ja vaan tuplat enemmän damagea. Hmm. Ei reilu, ei taas käy tasan nää
killien lahjat. Huhhuh. Ei